Terve YouTube-kansa. Vähän on pistorasia hapoilla, tuossa pitäisi varmaan korjata toi tosta noin. Mut joo. Se olisi Fittedfest preppi. Sitten lippa laittaa pemariin. Ja sitten käydä vanteet vaihtaa ja varmaan pestää. Pesettää tarvitsisi toi ennen kuin menee. Mut ihan ekana lähden kyllä hakemaan nokkoa. Nokkoa haettu, sit seuraavaksi ruuvikauppaan. Sitten olisi tommonen palapeli asenneltavaksi tuohon noin. Ja enhän mä taaskaan muistanut, tää on varmaan 37 miljoonas kerta, kun mä rupean kyselemään tota kuusiokoloavainta näihin pultteihin. Et saa nyt nähdä, mennään sitten varmaan ehkä näillä vanteilla sinne Fittedelle. Tällä kertaa kävi tuuri ja löytyi tämmönen tuolta suoraan hyllystä, niin saa vanteet vaihdettua. Nyt mennään jatkaa lipan asennusta. Katsotaan, jos se onnistuu. No niin, nohevana poikana on korjattu pistorasia ja sitten lippa laitettiin kiinni. Se on aika hyvä. Olisipa ollut itselläkin tuommoinen lippa siinä silloin, kun mä sen auton omistin. Sopii paljon paremmin tuohon autolataukseen. Ja sitten lähdetään vaihtamaan vielä Bosseni talle. Niin tuota kaarta käytiin vähän korjaamassa. Se otti vähän damakea, niin katsotaan, mahtuuko ne alle. Saatiin kuvattavaa. Tommonen. Tuo viritän GoPro mun päähän ja me lähdetään motorille ajelle ja mä kuvaan sieltä, niin pääsee testaa aikaa kertaa muutta kameraa. Näkyy vähän tästä, mitä on vähän pimeä tässä. Nyt olis kello on jo 9 illalla ja saatiin kuvat kuvailtua, niin voi laittaa tähän. Tähän vaikka muutaman kuvan, mitä tuli otettu. Ja tommosia niistä nyt sitten tuli. Ja kuvauspipo ajoi asiansa. Katsotaan, miltä näyttää tämä video, kun mihin suuntaan se kamera on oikein ollut. Mut palataan huomenna aamulla, kun viedään auto Fittedelle. Sommoi. Joo. Tämmönen vessakin ilmestynyt tänne hyölle. Se pitäisi vähän. Sitten lähdetään viemään autoja satamaan ja pikapesulle vielä. E60 on vähän likainen ja kello on jotain 11 ja 12 mennessä pitäisi olla autot satamassa, niin katsotaan, tulee vähän kiire. Ketään ei varmaan yllätä, jos mä kerron, että GoPros loppuu akku. Mut
Kuvaako antaa kuva? Mut kuvataan tällä järkkärillä nyt sitten, tää on taas vähän painavammin. Mennään tällä nyt ja tällä vähän pesee autoja. Autoja tosiaan nesteeltä. Mä tosiaan vähän kuvailinkin. Kello on jotain, ei varmaan tarkennut. 12.16. Vähän myöhässä ollaan alueet, piti olla 12, mutta näköjään kaikki muukin on myöhässä. Niin palataan alueelta, kun päästään sinne. Katsotaas, mihin ne meidät ohjastaapi tonne. Sitten me testataan paikkaa täältä meille. Johtaja matkassa. Joo. Lehtokin on teitä. Hei, matkanjohtaja, joko lähdetään ryyppäämään? Lähdetään ryyppäämään. Niin, kuulostaa paljon paremmalta. Eikö tää on nähty? Tää on nähty. Tää on nähty, nyt lähdetään juolta. Mä otan selfie. Ootko? Joo, Tinderius profiilikuva. Kato, onpa bemari muuttunut. Ostin tämmösen. Myyty. Eikö tänne ylös? Tohon. Tohon laitetaan. Siinä hyvä. Ei sinä pääse sisään. Aha, no niin, et sä pääse sinnekään. Et pääse. Mennä naapuri tuolla. Tossa on sulle mennä. Joo, mahtu mankilla. Kyllä, myyty. Meillä on yksi ihoitaja, isi ja minä ja Kamomilla. Joo. Mikä itse joo, ja Kamomilla ja... Kamomilla ja Kamoflagemilla. Joo, kyllä. Kaikki ollaan. Nyt lähdetään takaisin alueelle. Moi. Mut kerras kattoo toi. Onks tossa kato? Menee tonne. Tonne. Joo, tossa on tilaa. Tossa mikä on toi. Mennään sinne. Poliisi. Tossa tuntti. Nyt tossa tuntti. Mikä? Enkä. Tota ei seuraa sit kukaan. Kaikki unfolla. Mikä se oli? Kimppe 83. Joo, Kimppa 82. Kimppe 82. Nyt me lähdetään tonne. Mun euroa hihina poikki. Kengät pitää vaihtaa vai? Joo. Se meni sillä pesuhallilla jo. No nyt on kuva. Noni. Hyvää huomenta. Tänään vedetään kiisseliä. Hän komppaa. Ei. Tänään ajetaan. Se on miesten hommia, ei voi mitään. Ei. Huolestunut teistä. Joo. Joo, mä oon pöyristynyt, tämmösen. Mä en oo vihanen, hei. Mä oon pettynyt. Nämä on juuri semmosia vihapuheita, joo, mitä meidän tulisi juuri nyt välttää. Jämille vetää. Ensi vuonna. Eli kerran vuodessa vedetään. Joo, ei, koko vuosi kerralla. Onks tää se äijä, joka laittaa joka päivä toispa kaljaa sinne pissaan? No niin, tää. Joo, se on se, joka sanoo aina, että vittu Jämille vetää. Just tää, joo, ja sitten kun lähetään... Jämille vetää uspakalia. Niin, just tää. Ja sit kun kerran kysytään, että lähetäänkö vetää, no ei, kun mä menen huomenna töihin. Joo, sit kun mä menen huomenna duuniin. Ei pysty juomaan. Ei pysty tänään. Milloin siin? Sun muodollisuus oikeesti. No ei. Terve. Ollaan menossa bussilta hakee. Mitä me ollaan menossa ostaa siellä? Vaatteita, lippistä, huppari, sukkia, boksereita, kaikkia mitä me saa. Kaikkea mitä täällä myydään. Täällä on ihan pikkasen porukkaa. Täällä on niinku porukka. Mulla on hyödyllinen. Haluan mennä tuonne bussiin vähän nopeammin. Vittu mikä jono. Voit keritä jotain hyödyllistä. En kai, mä käytän noita. Okay. Sä haluut ostaa jotain, mä en osta mitään. Koko ajan. Miten se sillä lailla tulee sieltä? Aika paljon. Täällä meillä on kuorinki. Se on useasti ollut. Meneekö meillä hyvin? Joo, menee.